Joppe, huomenna vastassa pelit, että millä mieli lähdetään Heinolaan? Hyvillä mieli, että on se aina kivempi pelata kuin reena. No, minkälaista kiekkopeliä voidaan odottaa? Vauhikas ja fyysinen. No, minkälaisia asioita kiekkovantaa pitää tehdä paremmin? Tuossa on nyt kaksi peräkkäistä vierasvoittoa naarattu, haetaan huomenna sitä kolmatta. Puolustuspeli on se avainasema ja siitä sitten hyökkäyspeli on toinen ja jäähdyttömyys. Sulle huomenna uran 200 Mestiksen runkosarjan ottelu. Millainen matka tämä on ollut tässä sarjassa? Onhan siinä ollut, paljonhan se on pelejä 200. Toinen on ollut paljon hyvää ja paljon vähän heikompia vuosia ollut. Alku oli vähän vaikeita silloin akatemian aikaa. Ei välttämättä ollut ihan vielä valmis tähän sarjaan, mutta siinä tuli pyörittyä siltä. No, millaisia parhaat muistoja on Mestisajot? Kyllä varmaan päällimmäinen on se Keopan kanssa mestismestaruus. No, jos mennään tämänhetkiseen tilanteeseen, selkeästi joukkue pelannut nyt paremmin, mistä näet, että se johtuu, että nyt ollaan niin kuin tavallaan oikealla jengoilla tuon pelin suhteen? Kyllä se on ollut semmoista kärsivällistä, kun on puolustettu, niin on puolustettu ja kyllä työhaalarit on ollut kyllä hyvin nyt päällä, että siitä pitää vaan jatkaa. No, sä oot pelannut Mikael Saha ja Joonas Niemelän kanssa nyt yhdessä koko kauden tässä näin. Miten toi trio toimii tällä hetkellä? Ihan hyvin. On siinä paljon semmoisia asioita, mitä vielä pitää parantaa. Että se vähän lähtee paremmin kulkemaan pisteitä ja oikein tullumme tulee sitten työn kautta. Ja onnistumisaa tulee sitten tekemään paljon töitä, niin tulee sitä kautta sitten. Kuka tekee huomenna kiekkomaantaa avausmaali? Sen näkee huomenna. Kiitos. Kiitos.